A-nuotti, viitoskieleltä vapaa viitoskieli. Peukulla. Kakkonen kolmannelle kielelle A-han ja soita I-llä. Ja soita toka kieli M-llä, vapaa toka kieli, kakkonen menee pois. Soita toka kieli H-nuotti M-llä. Ja sama kieli, ykkössuori menee C-hen, soita I-llä. Ja saa jää sinne paikallensa ykkönen. Ja peukku soittaa viitoskielen taas. Ja C-nuotti sieltä toka kieltä I-llä. Ja vapaa toinen kieli M-llä H-nuotti. Ja kakkonen kolmas kieli A-nuotti. Soita I-llä. Kutos kieli E-nuotti vapaa kutoskieli. Vapaa toinen kieli H-nuotti. Soita M-llä I-llä. Ykkönen menee C-hän toiselle kielelle M-llä. Lisää kolmas sormi toiselle kielelle I-llä. Se on D-nuotti. Ja kutoskieli E-nuotti. Kolmannen ykkönen pysyy paikalla ja I-llä soita D-nuotti. Ja kolmannen pois ja ykkönen siellä olikin valmiina. Ja M-llä C-nuotti. Ja vapaa toinen kieli I-llä. Ja toinen rivi alkaa. Vapaa vitoskieli A-nuotti. Kakkonen kolmannelle kielelle A-han ja I-llä soita. Vapaa toinen kieli M-llä se on H-nuotti ja kakkonen saa mennä pois samalla. Ykkönen C-nuotti, toinen kieli ja soita I-llä. Lisää sinne kohta kolmonen, mutta ensin neloskieli D-nuotti. Sitten lisätään kolmonen toiselle kielelle D-nuotti, I-llä. Molemmat menee pois ja vapaa eka kieli E-nuotti M-llä. Ja ykkössormi eka kieli I-llä. Se on F-nuotti. Kakkonen menee neloskielelle. Sieltä löytyy E, soita peukulla. Ykkönen samalla menee pois sieltä ensimmäiseltä kieltä. Ja se jää soimaan sinne, soita A-sormelle eka kieli, siellä on E-nuotti. Ja kutoskieli vapaa, E-nuotti peukulla, kakkonen sammuu pois neloskieltä. Ja ykkönen kolmas kieli, gis-nuotti siellä ja soita I-llä. Ja kakkossormi kolmas kieli, A-nuotti, soita M. Jää soimaan ja samalla soitat sitten viitoskielen A-nuotti. Mennäänpä sieltä vielä eteenpäin. Viimeinen rivi, kakkonen neloskielelle, siellä on E-nuotti ja peukulla. Se jää soimaan sinne ja soita A-sormella eka kieli, se on E-nuotti. Lisää nelonen toiselle kielelle D-hen, kolmanteen asemaan ja M-llä soita. Kakkonen pysyy paikalla. Ykkönen paikalle, nelonen pois, kakkonen pysyy. Ja I-llä soita C-nuotti. Ja kutoskieli vapaa E-nuotti peukulla. A-sormella soita vapaa toinen kieli H-nuotti. Kakkossormella kolmannelle kielelle A-nuotti. Ja soita M-llä. Ykkönen kolmas kieli G-nuotti soita I-llä. Ja vapaa vitoskieli A-nuotti. Ykkönen pois kolmas kieleltä. Ykkönen toiselle kielelle. A-alla soitat, se on C-nuotti. Vapaa toinen kieli H-nuotti M-llä. Kakkonen kolmannelle kielelle, sieltä löytyy A-nuotti ja näppä I-llä. Ja kutoskieli vapaa E-nuotti peukulla. Ja A-sormella soita H-nuotti, se on vapaa toinen kieli. Ja kakkossormi neloskieli, se on E-nuotti ja soita I-llä.